Nyt on videon aiheena tällä kertaa telttailu pilkkiteltalla ja testataan tällaista uutta lämmitintä. Tämä on kiinalainen diesel lämmitin, eli Chinese Diesel Heater, ja niitä on nyt ruvennut tulemaan markkinoille vuoden aikana vähän joka puolelta tätä mallistoa. Ja ostin tämän lämmittimen yhtä toista käyttöä varten, mutta nyt aion kokeilla, kuinka hyvin se toimii tuossa pilkkiteltan lämmityksessä. Tässä on 8 kilowattia tehoa, joten luulen, että se riittää, mutta katsotaan riittääkö vai joutuuko ottaa kaminan turvaksi mukaan. Lapset on mukana tässä reissulla. Ja no joka tapauksessa ilmeisesti kamina tunnelman vuoksi laitetaan. Mulla on uusi kaminakin, semmoinen toisen mallinen, niin kokeillaan sitäkin. Mutta yksi yö siinä teltassa testataan diesel heater. Täällä sataa tällä hetkellä vettä ja on luvattu koko yöksi vesisadetta. Nyt tihuttaa, välillä tulee kovempaa. Sitten yöllä rupeaa sataa ilmeisesti lunta tai räntää. Täällä on tällä hetkellä 2 astetta lämmintä. Yöllä se menee pikkusen siihen nollan pintaan, niin sieltä voi tulla niinku räntää ja jopa lunta. Ja sitä oli ihan hirveästi luvattukin siihen yölle, että niin pystytään teltta tohon. No nyt ei olla missään kovin eräolosuhteissa, vaan tämmöisessä harrastepaikassa, missä on kaiken näköistä harrastetoimintaa, niin tuossa ollaan testin vuoksi nyt ja katsotaan, jos sitten menee pieleen, niin päässään lastekaan sitten turvaa ja kuivaa, jos yöllä tulee ongelmia. Testataan. Laitan tämän tarpin. Tämä on vähän pieni, 2x3 metriä, olisi ollut parempi olla isompi tarppi tuohon katolle. Kyllä se peittää sen verran varmasti, että se ei rupea niistä saumoista tihkuu toi sade. Se on jännä, että se ekan tuntuu, että se pitää sateella hyvin, mutta sitten kun se kangas on läpimärkä, niin sitten se tippuu joka ikisestä tikkauksesta, mikä on toi ommel tuolla noin. Niin se ei ole niinku vedenpitävä tää teltta kyllä millään lailla. Siinä pitää olla varovainen, se aiheuttaa vaarallisia tilanteita, voisi aiheuttaa talven. Nyt mä laitan tämän tarpin ja sitten toi lämmitin kyllä pitää se varmaan kuivana toivottavasti, niin nähdään. No, toi nurkka pitää vielä laittaa kiinni, mutta nyt siinä on tarppi katolla. Seuraavaksi laitetaan se diesel lämmitin käyntiin. Mä tein sillekin nopeasti semmoisen pienen puurimoistavaa semmoisen sadekatoksen, kun se laite. Mä haluan, että se on ulkona se lämmitin. Eli tässä on nyt tämä lämmin ilmaputki, mikä tuo sitä lämpöilmaa. Täältä ei tule mikään pakokaasu eikä mitään, koska se on raitista ilmaa, mikä on lämmitetty. Niin tää vähän venytetään ja tässä liepeittää olivaa tonne. Se ei kuumene liian paljon, että se sulattaisi tätä kangasta, mutta toi pakoputki menee sitten todella kuumaksi. Niin, ja se pitää olla ulkona tietenkin. Tässä on nyt tää sadesuoja. Tein tämmöisestä ihan vaan puurimasta. Pikaliimalla kasaili tän näin. Tää nyt ei mitään kovia tuulia kestä, mutta niin nyt ainakin tää testiajan kestää. Ja sitten siinä on vanhasta pressusta, tarpista leikkasi siihen katoon ja vähän tuollaista noin. Tää on vähän niin kuin mittatilaustyönä tähän nyt tehty, että tää pitäisi asettua sitten tänne näin, niin että se akkukin mahtuu tänne näin. Niin. Mä laitoin tuonne tommosen velcro-tarrasträpin tänne pohjalle. Tää akku kun tulee, niin se pitää tämän kehikon paikalla, ettei toi tuuli vie sitä, jos tää rupeaa ottaa, mutta ei se mihinkään vie sitä. Mutta laitetaan tohon. Noin. Tästä lähtee käyntiin.
Se näköjään puhuukin Kiinaa, mutta tuossa tehoasetukset P5, P4, P3, P2 ja P1. Siinä on 5 asetusta. Kokeillaan nyt tuolla 3 ekana. Mutta se 5 on niinku tehokkain ja se on varmaan sitten se 8 kilowattia tehoa. Tässä on 5 litra tankki, niin sen pitäisi toimia. Täydellä teholla ilmeisesti se ottaa 0,5 litraa tunnissa, eli 5 litralla 10 tuntia tankillisella. Nyt se tossa noin niin rullailee ja lämmittelee sitä. Sitten tuohon tulee semmonen merkki, kun se syttyy ja käynnistyy se laite. Toi naksutus on se, kun se pumppaa sitä dieseliä tai itse asiassa polttoöljyä mä tässä käytän, niin vähän halvempaa. Niin toi naksutus on se pumppu, se pumppaa. Ja tuossa näkyy noin merkit nyt sieltä. Kohta tuohon tulee liekikuva, niin sit se on syttynyt. Uutena sen joutuu tekemään tämän sytytysprosessi 2-3 kertaa ennen kuin se on. Nyt siihen tuli se merkki, niin se syttyi. Tuossa on toi liekin kuva, niin nyt se palaa ja lähtee lämpiämään. Se tulee vähän savua tuolta pakoputkesta tälleen alussa. Mutta sitten se palaa puhtaammin, kun se käy kunnolla ja on kuuma tossa. Niin tätä ei missään nimessä sisälle tätä pakoputkea. Jos tää rakentaisi johonkin sisälle tämän järjestelmän lämmitykseen, niin kuin jonkun varaston lämmitykseen, niin tämä pakoputkisysteemi kannattaisi suunnitella silleen, että ottaa tämä hukkalämpö tästäkin. Eli ehkä jollain 100-millisellä ilmastointiputkella veisi sitä pidemmän matkaa ulos, niin se luovuttaisi lämpöä vielä. Se on nimittäin ihan niin kuin olisi kuumailma puhallin käynnissä. Se ei sitten kohteena kättä voi pitää tossa, niin se on aikamoinen hukkalämpö. Mut joo, nyt se laite siellä toimii. Ton näköinen hökötys sadesuojineen. Vähän se kohisee, pitää ääntä tolleen, mutta niin ton näköinen viritelmä. Pressu on nyt katolla tuo suojaamassa, ettei se sadevesi tuu suoraan sieltä tippumaan läpi. En tiedä jaksaako tää lämmitin pitää sen sitten kuivana, mutta se kaasulämmitin, mikä mulla oli se body heater, niin se ei jaksanut silloin, kun se rupesi vuotaa toi teltta toissa kesänä. Viime kesänä, siitä ei ole kyllä videoa, mutta me oltiin lasten kanssa retkellä, niin tuli yöllä sade, niin me meinattiin joutua ongelmiin, kun se vuoti niin. Se vuoti kuin seula. Kello oli jotain 4 aamuyöllä. Niin ei muuta, kun me oli pakko purkaa. Mä yritin se body heaterin kanssa saada se toimimaan, mutta niin, ei se pystynyt pitää sitä enää kuivana, ei ollut mitään pressua, niin ei ollut vaihtoehtoa muuta kuin purkaa leiri ja lähteä sitten autolle ja autoon lämpimään ja sieltä sitten kotiin. Ja meillä oli kaikki tavarat aivan märkänä, ihan litimärkänä. Niin silloin tajus, että nämä kaikki tikkaukset, niin mitä tää on katto täynnä, niin vuotaa kuin seula. Tää imee vettä, tää kangas jonkun ajan kuluttua ja sit se on läpimärkä ja sit se rupeaa tulemaan läpi. Nyt se on käynnissä tää kone. 3 nakuttaa ja se kuuli, kun se kiihtyi toi ääni. Nyt ei enää tule paljon savua sieltä pakoputkesta, mutta todella kuumaa ilmaa tulee sieltä. Mutta tää putki niin ei lämpene. Tässä pystyy pitämään kättää ihan hyvin, että sanotaanko, että tää on kuin 40-45 astetta tällä hetkellä tästä ulkopinnasta. Kyllä se tonne sisälle pitäisi puhaltaa sitten, niin aika kuumaa ilmaa. Mennään katsomaan. Joo, kyllä tää lämpö jo tuntuu vähän se tuntuu. Tuolta se putki nyt sit tulee. Sit siinä on tommonen suutin, sitäkin voi kääntää tosta, jos haluaa. Alaspäin tai ylöspäin se puhaltaa niinku
Siinä on siivekkeet näin tai sitten näin tai sitten sivulle, mutta ne, siitä se tulee. Mutta tää tosiaan, tää on semmonen, no nyt on hyvä, tää on niinku, ei nyt ihan niin kuuma tuolla kolmosasennolla kuin hiusten kuivaa, mutta kyllä tääkin alkaa olla sille, että se enää kauaa kättä pidä. Tää häkävaroitin vielä. Ostin eilen uuden tällaisen kaupasta, kun ne 2 muuta jäi kotiin, tai oikeastaan niillä on kotona niin takkahuoneessani käyttöä, niin ajattelin ostaa uuden, mutta tää ei ole niin hyvä, koska tää ei näytä niin lämpötilaa. Se joku malli, mikä mulla oli, niin siinä näytti lämpötilan sekä häkää, että se vaihteli tuossa näytöllä, mutta se lämpötila nyt, sun ihohan se kertoo sen, tai tuntemus se, että onko se hyvä vai ei, mutta toi häkää ihminen ei tunnista eikä haista, niin laitellaan tää, mutta tähän pitää keksiä joku kiinnitys, että saadaan tuonne jonnekin hyvää kohtaa nyt tarkkailemaan, että ei tule mitään ongelmia tuon laitteekaan, mutta en usko, että tuossa pitäisi olla mitään ongelmaa. Toi on vähän niin kuin auton vepasto. Sitten toinen hieno juttu siinä on toi, että on tämmönen pien kaukosäädin tuohon laitteeseen. Tässä pystyy muokkaamaan päälle ja poiston laitteen ja sitten sitä muuttamaan sitä tehoasetusta 1, 2, 3, 4 ja 5. Niin kokeillaan suvikseen. Laitetaan vaikka tehoasetus 5. Pitäisi olla 4 ja sitten 5. Joo, kyllä se näytti toimivan hyvin tältä teltan sisällä. No näitä matkakaukkometri tässä, mutta muistaakseni olisiko se ollut 10 metriä tää pitäisi kaukosäädin kantaa. Laitetaan vähän tämmönen lelunnoloinen, mutta toimii nyt joka tapauksessa. Nyt se voi laittaa tähän taskuun, vaikka teltan taskuun tuolla noin, niin se voi sitten, jos tulee kuuma, niin vaikka sammuttaa tai laittaa 1 ja sitten niin käynnistellä tai sammutella sitä laitetta. No niin, ulkona sataa aika kovasti vettä, niin kuin kuuluu ropinasta. Niin ajattelin, että tunnelmoidaan ilta nyt, niin testataan tätä uutta kaminaa. Ostin telttasaunan, niin tää on sen telttasaunan kiukaana toimii, että tähän tulee semmoset kiuasritiilet tähän päälle ja sivulle ja tälle puolelle saa lämminvesiastia, mihin menee, oliko se 4 litraa vettä. Mutta tää toimii normaalina kaminana. Tää on painavampi kuin se titaaninen, mikä mulla on aikaisemmilla videoilla näkynyt, mutta tässä on lasi-ikkuna ja tämmönen, niin testataan, että kuinka hyvin se toimii. Kyllä se varmaan toimii tässä, niin kuin, ei mitään ongelmaa, mutta saa vähän tunnelmaa ja tehoa sitten tuohon kuivumiseen. Kyllä toi lämmitinkin toimii kyllä tosi hyvin, että täällä on lämmin ja kuiva ilma. Sehän mikä tuossa lämmittimessä on, tuossa diesel-lämmittimessä on hyvää, niin on se, että se tuottaa kuivaa lämmintä ilmaa. Ja sitten taas esimerkiksi se body heater kaasulämmitin, mikä mulla on ollut, niin noi kaasulämmittimet ongelmat, ne tuo kosteutta. Sehän toimii hienosti. Ja käy muuten aika kuumana. Täällä alkaa olla oikeasti todella kuuma. Joten niin me voitaisiin vähän tiputtaa tosta vetoa noin. Siinä pystyy säätämään. Ja mikä on hienoa, niin siinä on pieni ikkuna tossa noin. Niin se tuo vähän tunnelmaa, kun toi tuli näkyy tuolta. Noin. Ja sitten tässä voisi kokkailla kyllä hyvin, että paistinpannulla tai keittää vettä. Mut nyt täällä alkaa olla niin kuuma, että diesel-lämmittimen voisi ainakin sammuttaa siksi aikaa, kun tää on päällä. Niin nyt etsitään se kaukosäädin ja pistetään se tällä näin. Oho, tää on vähän kostunut tossa. Mikähän nappi se on? Onko se toi nappi? Sieltä kuuluu kiinan kieltä. Ei se haittaa. Se varmaan sammuu nyt. Siinä on jo semmonen alasajo toiminto, että se ei sammu heti, vaan se sammuttaa sen liekin ja sitten siellä on se moottoripuhallin, niin se jäähdyttää sitä. Se kestää vielä jonkun 5 minuuttia se jäähdytysprosessi.
niin että se ajaa sen niinku turvallisesti alas. No, kello on 22.50, kohta 11 ja ollaan iltapalat syöty ja puuhailtu tässä kaiken näköistä. Nyt viimeisen puut äsken lisäili ja käynnistin, nyt on diesellämmittimä, eli nyt se sitten huutaa tai käy sitten koko yön toivottavasti. Ja tää kun on sammunut, niin me käydään nukkumaan nyt. Ja katsotaan kuinka hyvin se toimii. Vettä sataa aika reippaasti, taas ropisee. Ja sitten tuo diesel lämmitinkin kohisee aika kovaa tällä hetkellä, mutta ehkä se ei häiritse unta. En tiedä. Aikamoinen kohina kuuluu. Mutta ei mitään, katsotaan aamulla miltä näyttää. Toimiko tai jos jotain tapahtuu, niin käynnistetään sitten kamera yöllä, mutta niin, ei mitään, hyvää yötä. Huomenta. Kello on nyt varmasti yli 9. Paljon se on, Leo, kello? 9:30. Aika hyvin tuli kyllä nukuttua. Kuitenkin 11 jälkeen käytiin nukkumaan. Tuo kone käy vieläkin, tuo diesel lämmitin, ja nyt kun toinen lapsista sanoi, että on vähän viileä, niin mä laitoin sen nyt täysille vähäksi aikaa. Niin kyllä täällä ainakin itsestään tuntuu, että on ihan hyvä lämpö. Ja se on nyt tosiaan käynyt sitten jo ilta 11 lähtien, melkein 10:30 lähtien, niin se on kyllä käynyt aika hyvin. Paljon se tekee tunteja sitten, niin jos 11 8 olisi 9 tuntia, 9, 10. Se on jo 10,5 tuntia käynyt yhtä soittoa, jos mä nyt laskin oikein. Ja se oli yöllä 3 ja nyt se on vähän aikaa 5, mutta kyllä tää lämmin ilma virtaa aika hyvin. Et ei ole mitään ongelmaa ja häkävarotinkaan ei ole tuossa, nollaa näyttää koko ajan, mutta ei se pitäisi häkää tullakaan tuosta laitteesta, jos ei se ole rikki. Mut nyt aamu palaa tossa lapsille mehua ja mä keitän tossa itselleni kahvia, niin varmaan laitan ton pöntön nyt ton mikä tää on tää? Mikä tän nimi on? Kaminan päälle ja keitän varmaan siinä kahvia ja sitten katsotaan mitä tapahtuu. Nyt kaminan laitetaan tässä puurovesi tulee ja sitten samalla kahvi tulee tosta vedestä. Nyt täytyy sammuttaa kyllä toi diesel lämmitin, täällä on taas ihan liian kuuma, että kun se puhaltaa, se toimii myös puhaltimena toi letku, niin kun siinä on aika voimakas ilmavirta, niin se ajaa sängyltä kaikki lämmön tänne suoraan tänne näin. Mutta tästä napista vaan kun painaa kaukosäätimen napista, niin se pitäisi sammua toi laite. Jotain se sano, että ainakin se reagoi se laite, että ilmeisesti se alkaa. Joo, kyllä alkaa kohina hiljenee pikkusen, että se alkaa se alasajo nyt tuolla. Mutta hyvin se toimi. Hyvin toimi. Et voi olla, että ihan hyvin tälleen, jos haluaa oikein mukavasti, niin tuommoisella lämmittimellä pärjää. Mutta on se niin iso paketti, ettei sitä nyt viitti mihinkään kyllä kanssa missään rinkassa kannella mukana ja muut autossa kai ihan huvikseen. Että aamukahvina mulla on nyt tämmönen Clipperi Organic Instant Coffee. Joku kehu, että on ihan hyvä, niin kokeilen tätä nyt.
Ihan hyvä tää pikakahvi on. Ei mitään, kyllä tääkin jatkoon menee. Joo, ei siinä. Lämmitin toimi hyvin. Ainakin tälleen yön yli ei mitään ongelmaa. Ja ilmeisesti se varoittelee, jos sieltä akku on lopussa tai polttoaine on loppu, niin se ilmoittaa kyllä sitten Kiinan kielellä sen sitten, että siellä on ja joku E-koodihan siihen aina tulee. Että se pitää sitten tietää, mitä se tarkoittaa, jos siinä joku hälytys tulee, mutta ei siinä nyt tullut mitään hälytyksiä. Ja meillä on yhdessä toisessa käytössä vastaavanlainen laite, mutta se on semmoinen niinku seinäasennettava malli, niin siinä ne hälytykset tuli tutuksi, mutta tässä toi niin sanottu salkkumalli tai mikä lieneekään on, niin ei siinä ollut mitään. Katsotaan paljon täällä on mennyt nestettä nyt sen 10,5 tunnin aikana, niin on siellä vielä, mutta ei siellä enää paljon ole. Mitä mä sanoisin? No joo, onhan tuolla vielä. Semmonen 1/4 tankillinen on vielä jäljellä. Joo, kanavan tulevaisuudesta sen verran, että videoiden teko on vähentynyt. Et nytkään jo, tai edellisestä videosta on vuosi aikaa. Ollut intoa lähteä, mutta sitten mä oon ollut joko niin väsynyt tai sitten joku muu syy, ettei ole niinku päässyt lähtemään, niin en ole tehnyt siellä. Mun kanavaosion tietojaosiossakin lukee, että vuoden 2023 aikana ei tuu videoita, mutta nyt tein tämän videon, kun tuli hyvä sauma tähän ja vähän intoakin löytyi. Mutta kyllä niitä tulee tai ei tule, mutta julkaisuajankohtaa tai säännöllisyyksiä en enää pysty, että mä teen silloin, kun se tuntuu hyvältä ja aikaa on, niin sitten tehdään videoja. Mutta ne videotkin voi ruveta olemaan vähän, että mulla on vähän intoa, että tekisi vähän muunlaisiakin, että voi olla tuosta harrastustoiminnosta tulee videoita, lennokkia, rakentamis, lennätys, hauskanpidosta, mikä nyt on niin mulle ollut tärkeää, toi oma hyvinvointi ja jaksaminen, kaikki, niin siihen on joutunut vähän keskittymään, ollut rankat pari vuotta tässä uuden kodin remonttien takia ja työpaikan vaihdoksen takia. Molemmat loi enemmän haasteita, niin se on yksi syy siihen, että ei ole ollut aikaa eikä voimia tehdä videoita. Mutta kaikki on hyvin ja nyt alkaa taas niinku tuntua, että aikaa voi löytyykin ja intoa ja jaksamista. Remontit rupeaa olemaan ne pahimmat ohi ja työpaikallakin alkaa olla asiat sille, että homma etenee vähän helpommin. Niin tästä on hyvä jatkaa. Muuta kuin kaikille katsojille oikein hyvää talven alkua ja